Erittäin hyvää iltaa kaikille radion kuuntelijoille. Tervetuloa välillä tänne radion puolelle Munasillaan ohjelman pariin. Tämähän on jo TV:stä tuttua hommaa, mutta minä voin vakuuttaa teille, että täällä radiossa, täällä studiossa me olemme ikään kuin sukan varassa, eli miltei nakuna, ja tässä siitä pientä pakaran näytettä, noin, ja siellä jo läiskyttelee meidän tämäniltainen haastajammekin, eli herra Jortikka, tervetuloa! Kiitos paljon.